Tuloskausi on käynnissä. Seuraavan viikon aikana tullaan kuulemaan niin Suomessa kuin Jenkeissä suurimmilta yhtiöiltä tuloksia. Huolimatta kauppasodasta ja kaikista riskeistä, mitä tässä on ollut tämänkin vuoden aikana, niin uskotaan kuitenkin, että yritykset tekee semmoisen 7% tuloskasvua suhteessa vuoden 2024 ensimmäiseen kvartaaliin. Ja myös tälle koko vuodelle odotan edelleenkin hyvää tuloskertymää, eli tulokset kasvaisi viime vuoden ennätystuloksista 10% Jenkkien puolella. Tällä viikolla tuloksistaan kertoo muun muassa Tesla sekä Google, ja niistä saadaan jo pikkasen osviittaa siitä, että miten näillä kaikista suurimmilla yhtiöillä menee ja minkälaisia odotuksia ja lupauksia esimerkiksi tekoälyn suhteen saadaan. Vaikka Teslan tulos itsessään tulee olemaan tosi heikko tältä menneeltä kvartaalilta, niin mielenkiintoisempaa on kuulla, että mihin yhtiö näkee näiden tulevaisuuden liiketoimintojen kehityksen menevän tämän vuoden aikana. Nimittäin nyt vihdoinkin jo tämän kuluvan kvartaalin, eli kakkoskvartaalin aikana odotetaan, että Teslan robotaksi vihdoinkin starttaa ja ne robotaksit alkaa kulkemaan tuolla Texasissa Austinin katuja. Ja tämä voi olla tosi vahva asia, joka sitten taas Teslan osakekurssia tulee ajamaan tässä seuraavien vuosien aikana eteenpäin. Kommentoi tuohon videon alle, mitä tulosta sä odotat kaikista eniten tämän tuloskauden aikana.